junior mestari ja mikä karvaava talentti ja syöttökone, melkoinen syöttökone muutenkin. Vuoden 2018 Mamma Warrior haaste on erittäin vaativa. Haisevan ja pursuavan kakkavaipan roskiin vieminen. Ja kello käy eikä hakulista näy. Kikka pelaa itsensä keskivan yli ja heti ilmestyy ensimmäinen este. Ja se on päivän paritushetki. Päivän paritushetki, kädet käy kun kärpä pyytäjänä. Kikka lipoo parilliset sukat palloiksi ja heittää parittomat sukat kierrätykseen. Ja parituseste on näin nopeasti selvitetty. Jalat käy ja maisema vaihtuu. Nyt hiljaisuutta kotikatsomoissa. Vauhtia on kuin Monsassa. Kikka kohtaa uuden esteen ja se on tautien diagnosointi vauva.fi koulutuksen perusteella. Pitkittynyt nuha, yskä, yölevottomuus ja kivulias paine. Korvatulehus! Oikein! Kuume, päänsärky, voimattomuus, rakkuloita käsissä, suussa ja jalkapohjissa. Enterorokko! Oikein! Mahdollisuus bonuspisteeseen. Mikä on taudin itämisaika? 3-7 vuorokautta. Oikein! Suunnittelee isän murhaa ja äidin kanssa häitä. Oidinpaalivaihe! Oikein! Unbelievable fucking shit! Loppusuora siitä olla jo moukkarihäkin takana, mutta nyt Kikan eteen ilmestyy vanhemmuuden ultimatum-haaste. Kontaktin saaminen teini-ikäiseen. Kulta! Kulta, miten sulla meni tuota koulussa? Lähtisitkö mamman kanssa käymään kirjastossa? Jack and Jonesissa uudet kut... Jos nyt katot ylös, niin mä tuplan sun viikkoraha. Kato, täällä on 1000 tykkäystä. Jos et sä nyt kato, niin mä kommentoin sun instaa, että nää nukut edelleen sun pehmopupun kanssa. Kikka pelaa nyt ihan selkeästi alivoimaa. Ollaan niinku 4-5. Maanittelu, uhkailu, kiristys, kaikki olien korret on käytetty. Miten Kikka selviää? Mä oon käyttänyt sun kaikki royaltit! Häh? Instagramissa. Jösses, mikä kulissikuva. Kiitollinen, siunattu, onnellinen. Jösses sentään, mikä kulissikuva, täydellinen. Ja lopuksi vielä Kikka etenee, painaa donkin pohjaa niin kuin Markkasen lauri. Kikka Vaara on 2018 Mamma Warrior, taivas lyö tulta! Ja mikä parasta, täysin ilman dopingia! Hyvä yleisö, Kikka Vaara!